2. Eli jatkamme hopperin varustelua. Hänhän on pysynyt yön yli tässä omassa paikassaan, mikä on tietysti ihana juttu. Nyt ei ole ihan lämmintä kuin eilen, mutta silti tarkenee ihan huppareissa, niin ruvetaan taas hommiin. Tänne tiskialtaaseen mä hommasin tällaisen altaan suojan täysin autuaan tietämättömänä siitä, että mahtuuko se sinne. Mutta sehän mahtuu siihen tosi hienosti. No miksi tällainen? No siksipä vaikka, että kun sitten tiskaillaan ja yleensä on semmonen tiskisieni pyörii täällä jaloissa, niin sen saa tohon ritilän päälle ja se saa siinä omia aikojaan kuivaa. Tää oli ihan näppärä kapistus. Ja sitten aletaan täyttämään yläkaappia. Se on 2-osainen, mutta yhdellä luukulla. Ja tohon vasemmanpuoleiseen luukkuun menee meidän mausteet ja öljyt huopakassi. Tää on osoittautunut tosi käteväksi, koska se on ihan älyttömän näppärä nostaa tuolta kaapista ulos, kun vaikka ulkona tekee ruokaa. Ja sitten yksi tommonen muovikori, mikä on vasta hyvin vähäisillä varusteilla, mutta pannaan vähän niin sanottuja maustekastikkeita tonne ja jääpähän muuten vielä tilaa sille talouspaperillekin. Nämä tavarat meni paikalleen just niin kuin suunniteltiinkin. Tilaa jäi hienosti myös kahvikapselipurkillemme ja talouspaperirullan paikka pysyi siinä mihin ajateltiinkin. Ja tohon nyt voisi laittaa jonkun pikkukori vielä tai olla laittamatta. Aika näyttää. Seuraavaksi otetaan työn alle vetolaatikko numero 1. Eli täällä on pikkusen liukuestemattoa, aterin laatikko ja koska tonne jää vähän tommonen hassu koloni, laitaanpahan tulitikkurasia sinne, että pysyy paikallaan. Ja oikeastaan kaikki, mitä sinne nyt tarvitsee saada mahtumaan, on tässä. Ja hienosti mahtui. Meillä on siellä muutama pussinsulkija, lasimerkki, kurkun päälle tuleva övermatti, kuorimaveitsi, veitsiä, ruoanlaittovälineitä, aterimia, parmesanraastin, grillisuti, pullon avaaja, salaattiottimet ja pari tollasta purkin kantta. Ja tyhjääkin tilaa jäi. Sehän on aina iloinen asia. Seuraavana vuorossa on vetolaatikko 2. Sinne meillä on tulossa astioita, leikkuulautaa, foliota, muovisia säilytysrasioita, vähän kahvia, teemukia sekä juomalaseja. Katsotaan miten käy. No kaikki tuotteethan mahtuivat erittäin hienosti. Mä vähän veikkaan, että noiden muovirasioiden kohtaloa vielä ratkotaan myöhemmin. He saattaa tossa hieman kolista, mutta kyllä tää liukuestematto pitää kaiken muun tosi napakasti paikallaan. Nyt onkin jo sitten viimeisen eli alalaatikon vuoro. Tänne liukuestematon sijaan on laitettu Ikean Updatera huopamateriaalia. Ja tänne laatikkoon olisi menossa teepannu, kananmunanpaistorinkulat, patalappua, kulhoa siivilää, pannun alusta, kattila, paistinpannu ja mittakannu. No tämän laatikon kanssa kävi niin, että se mittakannu muutti kerrosta ylemmäs, mutta nämä muut tavarat löysi oikein hienosti paikkansa täältä. Ja myöskin tämä keittiön päädyssä oleva pikkukaappi on liukuestematotettu ja tonne pohjalle laitettiin huopaa. Tästähän nyt tulee sellainen, mä luulisin, että tänne menee kenkälusikkaa ja kärpäslätkää ja kaikkea sellaista pikkusälää. Täällä sitä painetaan hommia hopperissa. Garakea on nyt sen verran mittailtu, että miten käy, mahtuuko meidän noi sähkötrotit sinne. Ja se on vähän kiikun kaakun. Ja nyt on ajatuksissa, että me puretaan tästä sängyn alta toi rappu ja luukku pois. No mä nyt testasin, pääseekö mä tänne sänkyyn ilman rappua. No ihan heittämällä, ei ole mikään ongelma. Keittiö alkaa olla valmis. Kohta pidetään lounastauko, lähdetään hakemaan kotoa vähän lisää tavaraa ja kiirettä piisaa, nimittäin eilen tehtiin nyt
Finnlinesin yhteydelle, ootapas nyt, Kapellskäristä Naantaliin varaus. Eli mehän ollaan tänä kesänä tulossa Suomeenkin vielä. Eli aamupäivän aikanahan me saatiin valmiiksi kokonaisuudessaan tuo keittiö. Ja nyt lounastauon jälkeen siirrytään tuohon alakaappiin, missä on hylly. Ja siitä on tulossa meidän siivouskaappi. Tämähän on helppo rasti, kun kaikki nuo sinne menevät tavarat on valmiiksi huopakasseissa. Ja sinne pitäisi jäädä tolle Makitan akkuimurillekin tilaa. Ja valmista on tullut myös täällä jääkaapin alla olevassa isossa kaapissa. Tänne on hankittu 2 tollasta muovilaatikkoa pinottavia. Ne vetää sisäänsä. Tuolla alemmassa on tällä hetkellä airfryer. Tuossa ylemmässä on induktiolevy ja veden keitin. Ja saatiinpa sinne ihan näppärästi vielä tyhjää lattiaa jäämään kierrätyskassille. Ja tämän kaapin yläosassa oli vaatetanko? Ei ole enää. Sitten meillä on 2 isoa kaappia tässä Dineten yläpuolella. Ja näihin olin ajatellut noita Ikean Besto-koreja ja toi korihan sujahti sinne suorastaan täydellisesti. Siinä on pari ruoansäilytyspurkkia tällä hetkellä vielä tyhjänä. Ja tuohon toiseen kaappiin toi huopakori mahtuu myöskin, niin nämä on nyt sitten ratkottu vielä kun keksitään, mitä niihin koreihin laitetaan. Sitten tässä siirrytäänkin jo kompaktin kylpyhuoneen kimppuun. Sen verran mä nyt testasin, että käsisaippuapumppu mahtuu olemaan tuossa lavuaarin vieressä silloin, kun ei olla liikkeellä. Ja sitten meillä on ensinnäkin tuolla ylhäällä 1 kaappi. Ja tänne on ihan fiksusti kyllä saatu säilytystilaa tänne ikkunan allekin. Tossa on lokeroita ja onpahan lokeroita vielä tuollakin. Että tämäkin vaikuttaa nyt melko helpolta rastilta. Tavaraa on aika maltillisesti tännekin. Valmista. Täällä vaan tulee kaappi kerrallaan. Eli tuollakin on nyt liukuestematto, tavarat paikallaan. Liukuestemattoa löytyy myös tuolta hyllyn pohjalta ja tuolta hyllyn pohjalta. Se on mahtavaa tavaraa. Kiitokset vielä kerran Mirutek. Kyllä kannatti ajaa Stuttgarttiin tämän tuotteen perässä. Sitten meillä on täällä takaovien yläreunassa 2 kaappia. Näistä on tarkoitus tulla vähän sellainen niin kuin liinavaate ja varastokaappi. Eli tonne varastokaappiin menee sellaista tavaraa, mitä nyt on hyvä olla aina pikkusen varalla. Meidän tapauksessa se on toi puoliarkki talouspaperi, Tedfordin WC-paperi ja kahvikapselit. Sitten tonne tekstiilikaappiin me laitetaan pyyhkeet, myöskin toi Hamam, joka toimii sellaisena, miskä sitä nyt sanoisi, aurinkosuojana pyykkipoikien kanssa siihen asti, kunnes me hommataan se Tuulen sivuseinäpäkki. Sitten varalle käsipyyhettä, astiapyyhettä, sellaista. Ja täältä viimeisestä laatikosta löytyy meidän skruppa pyykkäykseen. Sitä testattiin viime kesänä ja pikkupyykille silloin, kun ei ole pesukonetta saatavilla, niin aivan toimiva ratkaisu. Sinnehän ne tavarat sujahti. Okei, noille talouspaperille oli ehkä haasteellisen mallinen toi kaappi, mutta tämähän on vähän kuin pelaisi Tetristä. Kyllä ne sinne menee. Tuohon skruppalaatikkoon nyt voisi laittaa vielä jotain muutakin. Ja täällä on kaiken maailman tekstiilit. Voi että on hyvä fiilis, kun kaikki mahtuu just niin kuin oli ajatellutkin.